tänään lukuvuorossa Pikmanin malli. Sinä et saa pitää minua hulluna, Elliot. Monilla muilla on paljon oudompia ennakkoluuloja kuin tämä minun. Mikset naura Oliverin isoisälle, joka ei suostu matkustamaan autokyydissä? Jos en pidä siitä kirjoitusta maanalaisesta, se on oma asiani. Ja mehän sitä paitsi pääsimme tänne paljon joutuisammin taksilla. Olisimme joutuneet kävelemään Pork Streetiltä ylös kukkulalle, jos olisimme tulleet metrovaunulla. Tiedän, että hermoni ovat heikommassa jamassa kuin nähdessäsi minut viime vuonna, mutta ei sinun tarvitse ryhtyä pitämään lääketieteen luentoa. Luoja tietää, että tilanteeseeni on monia syitä, ja pidän itseäni onnekkaana, kun olen laikaa järjessäni. Mistä tämä kolmannen asteen kuulustelu? Et ollut ennen noin utelias. No jos tahdot välttämättä tietää, niin miksipä ei? Ehkä sinun jopa kuuluisi tietää, sillä kirjoittelithan minulle kuin surva vanhempi, kun kuulit, että olin alkanut pakoilla taidekerhoa ja kartella Pikmania. Nyt, kun hän on kadonnut, käyn kerhossa silloin tällöin, mutta hermoni eivät ole enää entisellään. Ei, en tiedä, mitä Pikmanille on tapahtunut, enkä halua ruveta arvailemaan. Saatoitkin jo uumoilla, että minulla oli sisäpiirin tietoa, kun jätin hänet, ja siksi en halua miettiä, minne hän on mennyt. Selvittäköön poliisi, minkä voi. Se tosin ei tule olemaan paljon päätellen siitä, etteivät he tiedä vielä vanhasta North Endin paikasta, jonka Pikman vuokrasi Petersin nimellä. En ole varma, pystyisinkö löytämään sitä enää itsekään. Ei niin, että koskaan yrittäisinkään, edes kirkkaassa päivävalossa. Kyllä, minä tosiaan tiedän, tai pelkään tietäväni, miksi hän piti sen talon. Tulen siihen kohta, ja luulen, että sinä ymmärrät, ennen kuin olen lopettanut, miksi en kerro poliisille. He pyytäisivät minua oppaakseen, mutta en voisi mennä sinne enää vaikka osaisinkin. Siellä oli jotain, ja nyt minusta ei ole enää matkustamaan maanalaisilla, eikä, saat toki kernaasti nauraa tällekin, menemään kellareihin. Uskoisin, että tiesit, etten jättänyt Pikmania samoista typeristä syistä kuin ne hermoheikot ämmät Dr. Reed, Joy Minot ja Roseworth. Sairastaide ei minun mieltäni järkytä, ja kun mies on niin suuri lahjakkuus kuin Pikman oli, minulle on kunnia tuntea hänet riippumatta siitä, mihin suuntaan hänen taiteensa hänet viekin. Bostonissa ei ole kuunaan nähty Richard Upton Pikmania suurempaa taidemaalaria. Sanoin sen heti alussa, ja sanon yhä, enkä liioin horjunut tuumaakaan mielipiteestäni edes silloin, kun hän näytti minulle sen Ruumiin syöjät aterialla teoksensa. Muistan, että silloin Minot jätti hänet. Tiedätkö, ainoastaan ilmiömäinen taito ja ilmiömäinen luonnon ymmärrys voi tuottaa sellaista taidetta kuin Pikmanin maalaukset olivat. Kuka tahansa lehtien kansia leipätyökseen suunnitteleva voi roiskia umpimähkään maalia kankaalle ja kutsua töherrystä painiaiseksi tai noitasapatiksi tai paholaisen muotokuvaksi, mutta ainoastaan suuri maalari voi tehdä siitä todella pelottavan ja aidon tuntuisen. Se johtuu siitä, että vain todellinen taiteilija tuntee kauhun todellisen anatomian ja pelon fysiologian. Sen, millaiset viivat ja mittasuhteet yhdistyvät piileviin vaistoihin ja perittyihin pelon muistoihin, ja millaiset värikontrastit ja valovaikutelmat herättävät uinuvan vierauden tunteen. Minun ei tarvinne kertoa sinulle, miksi Fuseli aiheuttaa aitoja pelonväristyksiä, mutta halvan kummitustarinan kuvitus herättää vain hilpeyttä. Nuo miekkoset tavoittivat elämän tuolta puolen jotain, jonka he pystyvät välittämään meille hetkeksi. Dorella oli se kyky, samoin Simella. Chicagolaisella Angarolalla on se myös. Ja Pikmanilla oli se suurempana kuin kenelläkään on koskaan aiemmin ollut, ja taivas armahtakoon tulee ikinä olemaan. Älä kysy minulta, mitä he näkevät. Tavallisessa taiteessa tehdään katsos huomattava ero elävien ja hengittävien luontokappaleiden tai mallien piirtämisen ja sen keinotekoisen rihkamataiteen välillä, jota kaupalliset pikkutekijät suoltavat tyhjässä ateljeessa. No jaa, minun pitäisi sanoa, että todellisella makaberin taiteen harjoittajalla on jonkinlainen visio, joka tuottaa mallit tai loihtii lähestulkoon aidot kohtaukset aavemaailmasta, jossa hän elää.
Joka tapauksessa hänen aikaansaannoksensa poikkeavat keskinkertaisen piirustelijan joutavista näyistä suurin piirtein yhtä paljon kuin elävän maalarin tuotokset eroavat kirjeopistossa opiskelevan pilapiirtäjän töherryksistä. Jos olisin nähnyt, mitä Pickman näki, mutta seis, kas niin, otetaanpa ryyppöinä kuin mennään pidemmälle, voi hyvä jumala. En olisi elossa, jos olisin nähnyt, mitä se mies, sikäli kun hän edes oli mies tai ihminen, näki. Muistat kai, että Pickmanin vahvin puoli oli kasvojen kuvaaminen. En usko, että kukaan, sitten Goyan, on onnistunut saamaan niin paljon puhdasta helvetillisyyttä kasvonpiirteisiin ja ilmeisiin. Ja ennen Goyaa täytyy mennä aina niihin keskiaikaisiin miekkosiin, jotka tekivät Notre Damen ja Mont Saint-Michelin rujot, gargoilit ja hourekuvat. He uskoivat kaikenlaisiin olentoihin ja kenties myös näkivät niitä, sillä keskiajalla oli jos jonkinlaisia outoja kausia, joista muistan sinun itsesi kysyneen Pickmanilta kerran sinä vuonna ennen kuin lähdit, kummastellessasi, mistä vietävästä hän sai semmoisia ideoita ja näkyjä. Eikö hän nauranutkin silloin pirullisesti vastaukseksi? Osittain juuri sen naurun takia Reid jätti hänet. Reid oli näet juuri silloin ryhtynyt opiskelemaan vertailevaa patologiaa ja pursui mahtipontisia sisäpiirijuttuja sen tai tämän psyykkisen tai fyysisen oireen biologisesta tai evoluuttisesta merkityksestä. Hän sanoi, että Pickman muuttui hänen silmissään päivä päivältä yhä vastenmielisemmäksi ja loppua kohden suorastaan pelottavaksi, että sen miehen piirteet ja ilmeet olivat kehittymässä hitaasti tavalla, josta hän ei pitänyt ja joka ei ollut inhimillinen. Hän puhui paljon ruokavaliosta ja hänen mielestään Pickmanin täytyi olla mitä suurimmissa määrin epänormaali ja omituinen. Kerroit varmaan Reidille, mikäli kävitte asiasta kirjeenvaihtoa, että tämä oli antanut Pickmanin maalausten käydä hermoilleen ja kiihdyttää mielikuvituksensa. Tiedän, että itse sanoin hänelle niin silloin. Mutta pidä mielessäsi, etten jättänyt Pickmania mistään sellaisesta syystä. Päinvastoin, ihailuni häntä kohtaan kasvoi kasvamistaan, sillä ruumiin syöjät aterialla oli huikea saavutus. Kuten tiedät, kerho ei suostunut panemaan sitä esille, eikä kuvataidemuseo huolennut sitä lahjaksi. Ja voi lisätä, ettei kukaan halunnut myöskään ostaa sitä. Ja niinpä Pickman säilytti sitä kotonaan, kunnes katosi. Nyt se on hänen isällään Salemissa. Tiedät kai, että Pickman on vanhaa salemilaista sukua, ja muuan hänen esi-isistään hirtettiin noitana vuonna 1692. Minulle tuli tavaksi vierailla Pickmanin luona sangen usein, varsinkin sen jälkeen, kun aloin tehdä muistiinpanoja makaaperista taiteesta erikoistutkielmaani varten. Luultavasti juuri hänen teoksensa panivat sen ajatuksen päähäni, ja löysin hänestä ehtymättömän tietolähteen ja vihjearkun, kun aloin kehitellä ideaani. Hän näytti minulle kaikki maalaukset ja piirrokset, jotka hänellä talossa oli, mukaan lukien joitain lyijy- ja mustekynäluonnoksia, joiden takia, niin totisesti uskon, hän olisi saanut potkut taidekerhosta, jos useammat jäsenistä olisivat ne nähneet. Ennen pitkää minusta tuli suorastaan hänen opetuslapsensa, ja kuuntelin, kuin koulupoika tuntikaupalla hänen villejä teorioitaan taiteesta ja filosofisia pohdintojaan, joiden takia hänet olisi kuulunut passittaa Danversin mielitautisairaalaan. Sankarin palvontani ja se, että kaikki muut halusivat olla yhä vähemmän ja vähemmän tekemisissä hänen kanssaan, sai hänet ottamaan minut uskotukseen, ja eräänä iltana hän vihjasi, että mikäli osaisin pitää suuni kiinni, enkä olisi turhan säikky, hän voisi näyttää minulle jotain sangen epätavallista, jotain vähän järisyttävämpää kuin mikään, mitä hänellä talossa oli. Kuulehan. Hän sanoi. On asioita, jotka eivät sovi Newbury Streetille, jotka ovat täällä väärässä paikassa ja joita ei voi edes käsittää täällä. Minun tehtäväni on vangita sielun vivahteet, eikä niitä löydy muokatulle maalle rakennettujen keinotekoisten katujen nousukaspiireistä. Back Bay ei ole Bostonia. Se ei ole mitään, koska se ei ehtinyt kerätä muistoja ja houkuttaa puolensa ympäristön henkiä. Jos täällä onkin aaveita, ne ovat suolaisen veden suon ja matalan poukamaan kesyjä aaveita. Ja minä haluan ihmishaamuja, sellaisten olentojen haamuja, jotka ovat olleet kyllin järjestäytyneitä katsoakseen helvettiin
ja ymmärtääkseen näkemäänsä merkityksen. Taiteilijalle sopiva asuinpaikka on North End, jos yksikin esteettikko olisi rehellinen. Hän sietäisi slummeja ja niiden traditioiden paljouden vuoksi. Herran tähdenmies, etkö sinä käsitä, ettei sellaisia paikkoja ole vain tehty, vaan että ne ovat kasvaneet omia aikojaan. Sukupolvet toisensa jälkeen ovat asuneet siellä, tunteneet ja kuolleet siellä aikoina, jolloin ihmiset eivät pelänneet elää ja syödä ja kuolla. Etkö tiedä, että Copshillin kukkulalla sijaitsi mylly vuonna 1632 ja että puolet nykyisistä kaduista oli valmiina vuoteen 1950 mennessä? Voin näyttää sinulle taloja, jotka ovat seisseet samalla paikalla 250 vuotta ja ylikin. Taloja, jotka ovat todistaneet tapahtumia, jotka saisivat nykyajan talot murenemaan tomuksi. Mitä nykyihmiset tietävät elämästä ja voimissa sen takana? Kutsut Salemin noituutta harhaksi, mutta voisin lyödä vetoa siitä, että isoäitini 4 sukupolvea taaksepäin olisi voinut kertoa sinulle yhtä ja toista. Hänet hirtettiin Gallowsin Hillin kukkulalla Cotton Matherin katsellessa hurskahtelevasti päältä. Mather, piru hänet periköön, pelkäsi, että joku saattaisi onnistua riistäytymään vapaaksi tästä kirotusta yksitoikkoisuuden häkistä. Kunpa joku olisi noitunut hänet tai imennyt hänet yöllä kuiviin verestä. Voin näyttää talon, jossa hän asui, ja voin näyttää myös toisen, johon hän pelkäsi astua huolimatta hienoista ja korskeista puheistaan. Hän tiesi asioita, joita ei tohtinut kirjoittaa siihen typerään mangaliaan ja lapsellisen näkymättömän maailman ihmeisiinsä. Kuulehan, tiedätkö, että koko North End oli kerran täynnä tunneleita, joiden kautta jotkut ihmiset pystyivät olemaan yhteydessä toistensa taloihin ja hautausmaahan ja mereen. Syyttäkööt ja vainotkoot maan päällä. Joka päivä tapahtui asioita, joihin ne eivät päässeet puuttumaan, ja äänet nauroivat öisin jossain, mistä niitä ei tavoittanut. Voi hyvä mies, voisin panna pääni pantiksi, että 10 säilyneestä talosta, jotka ovat rakennettu ennen 1700-lukua, ja joita ei ole sen jälkeen siirretty, 8 pystyisin näyttämään sinulle jotain merkillistä kellarissa. Kuluu tuskin kuukauttakaan, ettei lehdistä saa lukea työmiehistä, jotka ovat löytäneet siitä tai tästä vanhasta rakennuksesta umpeen muurattuja holvikäytäviä ja kaivoja, jotka eivät johda minnekään maan alla. Yhden sellaisen saattoi nähdä viime vuonna ilmaradalla Hehmanin Streetin lähistöllä. Ennen oli noitia ja heidän loitsujensa tuomisia, merirosvoja ja heidän tuliaisiaan mereltä, oli salakuljettajia ja kaapparilaivojen miehistöä. Ja usko pois, vanhoina hyvinä aikoina osattiin elää ja laajentaa elämänrajoja. Tämä ei ollut ainoa maailma, minkä uskalias ja viisas ihminen saattoi tuntea. Pyh, kaikkea muuta. Ja ajatellaanpa sitten nykypäivää ja sen asukkaita, jolla oli hailakan punaiset aivot, että jopa niin kutsuttujen taiteilijoiden kerron jäseniä alkaa puistattaa ja vavisuttaa, jos kuvan henki ei vastaa Beacon Streetin T-kutsujen tunnelmaa. Ainoa hyvä puoli nykyisyydessä on se, että se on niin pirun tyhmä, ettei rupea kaivelemaan menneisyyttä kovin tarkasti, mitä kartat ja asiakirjat ja oppaat todella kertovat North Endistä. Pyh! Voin mennä takuuseen, että pystyn viemään sinut Prince Streetin pohjoispuolella arviolta 3 tai 40 kujalle tai kujien sokkeloihin, joista 10:lläkään elävällä olennolla ei ole edes aavistusta. Jos mukaan ei lasketa siellä parvelevia vierasmaalaisia. Ja mitä ne latinot muka tietäisivät niiden merkityksestä? Hei Turber, nuo muinaiset paikat uinuvat suuremmoisina tulvien ihmeitä ja kauhua pakoa arkipäiväisyydestä, ja siitä huolimatta ei edes yhtäkään elävää sielua, joka ymmärtäisi siitä tai käyttäisi sitä hyödykseen. Tai oikeammin on vain yksi elävä sielu, sillä minä en ole penkunut menneisyyttä turhaan. Kuule, sinä olet kiinnostunut näistä asioista. Entä jos kertoisin, että minulla on siellä toinen atelje, missä voin tavoittaa ikiaikaisen kauhun yöhengen ja maalata asioita, joita en edes pysty kuvittelemaan Newbury Streetillä. Luonnollisestikaan en kerro tästä niille kirjoitulle ämmille kerralla, vallan kun se riivatun Reed supisee jo nyt,
että oli joku takaperäisen evoluution synnyttämä hirviö. Kyllä vain, Turber. Tulin jo ajat sitten siihen tulokseen, että kauhua täytyy maalata siinä kuin elämän kauneuttakin. Ja niinpä tutkin paikkoja, joissa minulla oli syytä uskoa kauhun elävän. Minulla on paikka, jota en usko kolmenkaan elossa olevan pohjoisen rodun edustajan koskaan nähneen minun lisäkseni. Se ei ole kovin kaukana ilmanradasta etäisyydessä mitattuna, mutta sielussa mitattuna se on vuosisatojen päässä. Valitsin sen kellarissa olevan kummallisen vanhan tiilikaivon takia. Juuri sellaisen kaivon, josta kerroin sinulle. Röttelö on sortumispisteessä, ja niinpä kukaan muu ei halua asua siellä. Ja minua hävettäisi paljastaa, miten vähän maksaa siitä. Ikkunat ovat umpeen naulotut, mutta sitä parempi minulle, sillä minun puuhani eivät kaipaa päivävaloa. Maalan kellarissa, missä inspiraatio virtaa sakeampana. Mutta minulla on pohjakerroksessa muitakin kalustettuja huoneita. Muu on sisilialainen, omistaa paikan ja olen vuokrannut sen Petersin nimellä. Kas niin, jos suostut, voi viedä sinut sinne tänä iltana. Uskon, että pitäisit maalauksista, sillä kuten sanoin, olen päässyt mielikuvitukseni siellä valloilleen. Matka ei ole pitkä. Taitan sen välistä jalkaisin, sillä en halua kiinnittää sellaisessa paikassa huomiota tulemalla taksilla. Voimme matkustaa ilmavaunulla Soul Stationin asemalta Battery Streetille, mistä on vain lyhyt kävelymatka. Niinpä niin, Elliot. Sen palopuheen jälkeen en voinut juuri muuta kuin pidätellä itseäni juoksemasta ja koettaa maltaa kävellä ensimmäiselle vapaalle taksille, jonka saimme näkyviimme. Vaihdoimme ilmavaunuun South Stationin asemalla ja 12 maissa olimme laskeutuneet portaita Battery Streetille ja kulimme vanhaa rantatietä Constitution Wharfin ohi. En pitänyt lukua poikkikaduista, enkä pysty sanomaan minne käännyimme, mutta sen tiedän, että Green Oak Lane se ei ollut. Käännyttyämme kiipesimme vanhinta ja likaisinta kujan pätkää, minkä olin eläissäni nähnyt. Aution kujan varrella kohsi sortumisen partaalla olevia päätykolmioita, rikkinäisiä pieniruutuisia ikkunoita ja aataminaikaisia puoliksi raunioituneita savupiippuja, jotka piirtyivät kuun valaisemaa taivasta vasten. En usko, että näkyvissä oli kolmeakaan taloa, jotka eivät olisi seisseet siellä Cotton Matherin aikaan. Näin varmuudella ainakin kaksi, joissa oli ulkoneva katto, ja kerran olin näkevinäni taivasta vasten mansardikattoa edeltäneen ja nyt jo lähes unohtunutta kattotyyliä edustavat terävät suippinevat ääriviivat, vaikka muinaisuuden tutkijat väittävätkin, ettei sellaisia kattoja ole enää Bostonissa. Tuolta hämärästi valaistulta kujalta me käännyimme vasempaan toiselle aivan yhtä hiljaiselle ja entistäkin kapeammalle kujalle, jonne ei tullut lainkaan valoa, ja heti kohta sille tultuamme kaarsimme tiukasti pimeässä oikeaan. Vähän sen jälkeen Pickman otti esiin taskulampun ja paljasti vanhanaikaisen kymmenpaneelisen oven, joka näytti vietävän madon syömältä. Avattuaan sen, hän hätisti minut autioon eteishalliin, jossa oli joskus muinoin ollut komea tumma tammipanelointi. Sekin oli tietysti vaatimaton, mutta se vihjasi mielikuvitusta kutkuttavasti Androssin ja Pipsin aikoihin ja noituuteen. Sitten hän johdatti minut ovesta vasempaan, sytytti öljylampun ja käski olla kuin kotonaan. Kuulehan, Elliot, tavallinen kadunmies pitäisi minua melko paksunahkaisena, mutta minä myönnän, että se näky, joka minua kohtasi sen huoneen seinillä, aiheutti minulle ilkeän sävähdyksen. Ne olivat hänen maalauksiaan, niitä, joita hän ei kyennyt maalaamaan tai edes pitämään esillä Newbury Streetillä, ja hän oli puhunut totta sanoessaan, että oli päästänyt mielikuvituksensa valloilleen. Kas tässä, otahan toinen, minäkin tarvitsen toisen ryypyn. Minun on turha yrittää kuvailla sinulle, millaisia ne olivat, sillä niiden kaameus, rienaava kauhu, uskomaton iljettävyys ja moraalittomuuden löyhkä tuli jo pelkistä siveltimen veroista, joita on täysin mahdoton sanoin kuvailla. Niissä ei ollut tietoakaan sellaisesta eksoottisesta tekniikasta, jollaista näkee Sydney Simellä, eikä liian saturnaalisia maisemia ja kuun kasveja, joita Clark Aston Smith käyttää hyytääkseen veret. Taustana oli useimmiten vanha hautausmaa, synkkä metsä, jyrkänne merenrannalla, tiilillä katettu tunneli, vanha paneloitu huone tai pelkkä holvikammio, Cops Hillin hautausmaa
joka ei voinut olla monen korttelin päässä talosta, oli suosituin maisema-aihe. Mielipuolisuus ja hirveys piilivät etualan hahmoissa, sillä Pikmanin sairas taide oli ennen kaikkea demonista muotokuvataidetta. Hahmot olivat harvoin täysin inhimillisiä. Usein ne kuvastivat ihmisyyden eri asteita. Useimpien ruumis, vaikka oli kaksijalkainen, oli lysähtänyt eteenpäin ja toi hämärästi mieleen koiran. Melkein kaikkien iho näytti vastenmielisen paksulta ja nahkamaiselta. Hyi olkoon, voin nähdä ne nytkin silmissäni. Ja niiden puuhat, no riittäköön kun sanon, että älä pyydä kertomaan niistä kovin tarkkaan. Yleensä ne söivät, en sano mitä. Toisinaan ne oli kuvattu ryhmissä hautausmailla tai maanalaisissa tunneleissa. Ja usein ne näyttivät taistelevan saaliistaan tai pikemminkin aarrelöydöstään. Ja miten pirullista ilmeikkyyttä Pikman olikaan saanut noiden haudanryöstäjien sokeisiin kasvoihin. Toisissa kuvissa olennot hyppäsivät yöllä sisään avoimista ikkunoista tai kyyhättivät nukkujen rinnan päällä hamuten heidän kurkkuaan. Yhdessä maalauksessa ne ulvoivat ringissä Gallows Hillillä hirttopuussa roikkuvan noidan ympärillä, jonka kuolleet kasvot muistuttivat erehdyttävästi heidän omiaan. Mutta älä suinkaan kuvittele, että minua alkoi heikottaa pelkästään tämä kaamea aihe ja ympäristö. En ole 3-vuotias lapsi, ja olinhan toki nähnyt ennenkin paljon samanlaisia kuvia. Kauhistuin kasvoja, Elliot, niitä kirottuja kasvoja, jotka mulkoilivat ja kuolasivat kankaalla niin puistattavan elävän näköisinä. Jumalan nimeen mies, minä todella uskon, että ne olennot elivät ja hengittivät. Se iljettävä noita oli loihtunut väreihinsä helvetin tulet, ja hänen siveltimensä oli ollut taikasauva, joka oli manannut esiin painejaisen. Annahan sen karahvielit. Yhden työn nimi oli oppitunti. Taivas minua armahtakoon, että koskaan näin sen. Kuulehan, voitko kuvitella nimettömiä koiramaisia olentoja kyyhettömässä ringissä hautausmaalla pienen lapsen ympärillä ja opettamassa sitä syömään niin kuin ne? Se on kaiket vaihdokkaan osa. Tiedät kai ne vanhat tarinat siitä, miten outo väki jättää imeväisiään kehtoihin korvaukseksi varastamistaan ihmislapsista. Pikman näytti, mitä niille ryöstetyille pienokaisille tapahtuu, miten ne kasvavat. Ja sitten aloin nähdä puistattavaa samannäköisyyttä ihmiskasvoissa ja niissä eläimellisissä kasvoissa. Kaikissa kuvaamissaan kaamean luonnottomuuden eri asteissa, joita täydellisen epäinhimillisyyden ja halventavan inhimillisyyden välillä oli, Pikman oli tullut luoneeksi pirullisen evoluutioketjun. Koiraoliot olivat kehittyneet ihmisistä. Ja siinä samassa, kun olin alkanut miettiä, mitä Pikman oli pannut tapahtumaan niiden omille jälkeläisille, jotka oli jätetty ihmisten keskelle vaihdokkaina, katseeni osui kuvaan, jossa ruumiillistui juuri tämä ajatus. Siihen oli maalattu vanhan puritaanikodin interiööri, jykevät kattopalkit ja ristikkoikkunat, penkki ja kömpelöt 1600-luvun huonekalut ja perhe, joka kuunteli isää tämän lukiessaan pyhää kirjaa. Kaikkien perheenjäsenten kasvoilla yhtä lukuun ottamatta oli hartaan kunnioittava ilme, mutta niistä yksistä huokui helvetillinen pilkallisuus. Kasvot olivat nuoren miehen, jota pidettiin eittämättä sen hurskaan isän poikana, mutta joka todellisuudessa oli sukua niille epäpyhille olennoille. Nuorukainen oli heidän vaihdokkaansa, ja äärimmäisen ironian hengessä Pikman oli maalannut piirteet muistuttamaan silmin havaittavasti omiaan. Siihen mennessä Pikman oli sytyttänyt lampun viereisessä huoneessa ja piti kohteliaasti minulle ovea auki kysyen, kiinnostaisiko minua nähdä hänen modernit tutkielmansa. En ollut kyennyt juurikaan kertomaan hänelle mielipiteistäni. Olin mykistynyt pelosta ja inhosta, mutta uskon, että hän ymmärsi täydellisesti ja piti sitä suurena kohteliaisuutena. Ja nyt minä haluan jälleen vakuuttaa sinulle, Elliot, että minä en ole sellainen mammanpoika, joka kirkuu kaikille, mikä vähänkin poikkeaa tavanomaisesta. Olin keski-ikäinen ja kohtalaisen sivistynyt, ja kuvittelisin, että näit minusta Ranskassa, että en mene vähästä kummasta pois tolaltani. Älä myöskään unohda, että olin vasta toipumassa järkytyksestäni ja tottumassa niihin kauheisiin kuviin, jotka muuttivat siirtomaa-aikaisen Uuden Englannin jonkinlaiseksi maanpäälliseksi helvetiksi. No, mutta tästä kaikesta huolimatta, seuraava huone kirvoitti minusta aidon kirkaisun, ja minun täytyi ottaa tukea ovipielestä, jotta en olisi kaatunut.
Edellisessä huoneessa pahojen henkien ja noitien lauma oli kuvattu valtaamassa esi-isiemme maailmaa, mutta tämä huone toi kauhun suoraan meidän oman jokapäiväisen elämämme keskelle. Voi hyvä Jumala, miten se mies osasi maalata. Maalausten joukossa oli tutkielma nimeltä Metro-onnettomuus, jossa lauma niitä hirveitä olentoja kiipesi jostain salaisesta katakompista Boston Streetin metroaseman lattiassa olevasta raosta ja hyökkäsi laiturilla seisovien matkustajien kimppuun. Toisessa tanssittiin Cops Hillin kukkulalla hautojen keskellä ja taustalla näkyi nykyinen maisema. Sitten oli suuri joukko kellarinäkymiä, joissa hirviöt ryömivät muurauksessa olevista raoista ja halkeamista ja kykkivät irvistellen tynnyrien tai hiilikattiloiden takana odottamassa, että ensimmäinen uhri laskeutuisi portaita. Yhdessä etovassa kuvassa näytti olevan valtava poikkileikkaus Beacon Hillin kukkulasta, josta hirviöt työntyivät kuin muurahaisarmeijat onkaloin reijyttämästä maasta. Tansseja nykyisillä hautausmailla oli kuvattu eloisasti, ja eräs kuva järkytti minua jostain syystä vielä enemmän kuin kaikki muut. Näkymä tuntemattomasta holvista, jossa pedot tunkiksivat sankkana parvena yhden toverinsa ympärillä, joka piteli tuttua Bostonin opaskirjaa ja näytti lukevan ääneen. Kaikki osoittivat tiettyä lukua ja jokaisen kasvot näyttivät vääristyneen niin hillittömästä ja remuavasta naurusta, että kuvittelin melkein kuulevani sen pirullisen kaijun. Maalauksen nimi oli Holmes, Lowell ja Longfellow nukkuvat ikiuntaan Mount Auburnin hautausmaalla. Kun tokenin vähitellen ja totuin siihen toiseen saatanalliseen ja sairaaseen huoneeseen, aloin eritellä syitä kuvotuksen sekaiselle inholleni. Ensinnäkin päättelin mielessäni, ne olennot iljettivät minua, koska ne paljastivat Pickmanin täydellisen epäinhimillisyyden ja tunteettoman raakuuden. Miehen täytyi olla koko ihmiskunnan leppymätön vihollinen, kun hän sai niin suurta iloa mielen ja lihan kidutuksen ja maallisen tomuvajan häpäisyn kuvaamisesta. Toiseksi ne kuvat pelottivat silkan suuruutensa takia. Niiden taide vakuutti. Kun näki taulut, näki itse demonit ja pelkäsi niitä. Ja kummallisinta oli, ettei Pickmanin tehokeino ollut selektiivisyys tai outous. Mitään ei ollut häivytetty, vääristelty tai tyylitelty. Ääriviivat olivat terävät ja todenmukaiset, ja yksityiskohdat oli kuvattu lähes ahdistavan tarkasti. Ja ne kasvot. En nähnyt pelkkää taiteilijan tulkintaa, vaan itse helvetin kristallin kirkkaana paljaassa objektiivisuudessaan. Sillä juuri sitä se oli, taivas auttakoon. Mies ei ollut fantasisti eikä romantikko ensinnäkään. Hän ei yrittänytkään kuvata unien kieppuavia, vaihtelevia tuokiokuvia, vaan kylmästi ja ivallisesti jotain pysyvää, mekanistista ja vakiintunutta kauhua maailmaa, jonka hän näki täydellisesti, kirkkaasti, aidosti ja häiriintymättä. Luoja yksin tietää, mikä se maailma saattoi olla tai missä hän oli nähnyt ne rienaavat hahmot, jotka siellä loikkivat, jolkottivat ja ryömivät. Mutta mistä tahansa kummeksuttavasta lähteestä hän mielikuvansa ammensikin, yksi asia oli päivänselvää. Pickman oli joka suhteessa niin ajatusmaailmaltaan kuin toteutukseltaan perinpohjainen, pedantti ja miltei tieteellinen realisti. Isäntäni kulki nyt edelläni kellariin, missä varsinainen ateljee sijaitsi, ja minä valmistauduin kestämään helvetilliset koettelemukset keskeneräisten maalausten keskellä. Kun laskeuduimme kosteiden portaiden juurelle, hän osoitti taskulampullaan edessä olevan ison avoimen tilan nurkkaan, paljastaen sieltä tiilistä muuratun renkaan, ilmeisesti maalattiassa olevan ison kaivon reunan. Mennessämme lähemmäs näin, että kaivon täytyi olla läpimitaltaan 1,5 metriä, ja sen seinät olivat 30 senttiä paksut ja kohosivat noin 15 senttiä maan yläpuolelle. Se oli 1600-luvun vankkaa tekoa, ellen pahasti erehtynyt. Pickman sanoi, että juuri sellaisesta hän oli puhunut, kulkutiestä tunneliverkostoon, joka oli kerran risteillyt kukkulan alla. Panin hajamielisesti merkille, ettei se näyttänyt umpeen muuratulta, ja ettei sen päällä näyttänyt olevan muuta kuin painava pyöreä puukansi. Minua hieman puistatti, kun ajattelin niitä olentoja, jotka kaivo oli yhdistänyt toisiinsa, mikäli Pickmanin hurjat vihjailut olivat olleet jotain muuta kuin pelkkää sanahelinää, ja nousin sitten hänen perässään yhden askelman, ja kävin kapeasta ovesta isohkoon huoneeseen, jossa oli puulattia ja joka oli kalustettu ateljeeksi.
Asetyleenikaasulla toimivat lamput antoivat työskentelyyn tarvittavan määrän valoa. Keskeneräiset maalaukset telineissä tai seinävierustoilla olivat yhtä karmivia kuin valmiit kuvat yläkerrassa ja paljastivat taiteilijan pikkutarkan tekniikan. Kuvat oli hahmoteltu äärimmäisen huolellisesti ja lyijykynällä piirretyt apuviivat kertoivat pedanttisesta tarkkuudesta oikean perspektiivin ja mittasuhteiden saamiseksi. Mies oli ilmiömäinen lahjakkuus, sanon sen vielä nytkin, vaikka tiedän mitä tiedän. Huomioni kiinnittyi pöydällä olevaan isoon kameraan, ja Pickman kertoi ottavansa sillä maisemaotoksia, jotta voisi maalata taustat ateljeessaan valokuvista sen sijaan, että rajaisi maalaustarpeita ympäri kaupunkia sen tai tämän näkymän takia. Hänen mielestään valokuva oli työskentelyn pohjana aivan yhtä hyvä kuin aito näkymä tai malli, ja hän ilmoitti käyttävänsä niitä säännöllisesti. Joka puolella huonetta, tuijottavissa iljettävissä luonnoksissa ja keskeneräisissä hirviöissä oli jotain hyvin levottomuutta herättävää, ja kun Pickman yhtäkkiä paljasti valtavan kankaan huoneen sivulta valon ulkopuolelta, en pystynyt kuollaksenikaan pidättämään äänekästä kirkaisuani, ja toista, jonka sinä iltana päästin. Se kaikui kaikumistaan tuon ikivanhan salpieteripitoisen kellarin hämärissä holveissa, ja minun täytyi tukahduttaa reaktioiden tulva, joka uhkasi seuraavaksi purkautua hysteerisenä nauruna. Luoja armahtakoon, Eliot, mutta en tiedä, mikä oli totta ja mikä kuumeista houretta. Minusta tuntui, ettei maailma voisi kestää sellaista mielikuvitusnäkyä. Kuvassa oli suunnaton, nimetön rienaava olio, jolla oli tuijottavat punaiset silmät ja luisissa kourissaan ihmisen jäännökset, ja se järsi kalloa niin kuin lapsi tikkukaramellia. Sen asento oli kyyry, ja sitä katsoessa alkoi tuntua, että se voisi millä hetkellä hyvänsä pudottaa saaliinsa ja ryhtyä etsimään mehukkaampaa herkkupalaa. Mutta piru vieköön, edes helvetillinen aihe ei tehnyt siitä niin kuolematonta paniikin alkulähdettä. Ei se. Ei koiran naama, jossa oli verestävät silmät, littana nenä tai kuolava kita ja suipat terävät korvat. Eivät liian suomuiset kourat, mudan peittämä ruumis ja sorkkamaiset jalat. Ei mikään niistä, vaikka jokainen ja yksistään olisi voinut suistaa herkkähermoisen ihmisen järjiltään. Syynä oli tekniikka, Eliot. Se kirottu, jumalaton, luonnoton tekniikka. Niin totta kuin elän, en ole koskaan nähnyt kankaan niin henkivän elämää. Hirviö oli siinä. Se mulkoili ja järsi ja järsi ja mulkoili. Ja minä tiesin, että ainoastaan luonnonlakien kumoaminen oli mahdollistanut sen, että ihminen oli voinut maalata sellaisen paineisen ilman mallia, kurkistamatta hornan syövereihin, jonne ei ole ikinä katsonut yksikään kuolevainen, paitsi ne, jotka ovat myyneet sielunsa paholaiselle. Kankaan tyhjään nurkkaan oli kiinnitetty nastalla paperi, joka oli nyt pahoin käpristynyt. Arvelin sitä valokuvaksi, josta Pickman alkoi maalata taustan, joka vetäisi kaameudessaan vertoja teostamallaan painejaisille. Ojensin käteni avatakseni kuvan rullalta ja katsoakseni sitä, kun yhtäkkiä huomasin Pickmanin sävähtävän kuin ammuttuna. Hän oli kuulostellut merkillisen keskittyneesti siitä lähtien, kun kirkaisuni oli kaikunut oudosti pimeässä kellarissa, ja nyt hän näytti jähmettyneen pelosta, joka, vaikkei sitä voinutkaan verrata minun kauhuuni, tuntui olevan enemmän fyysistä kuin psyykkistä lajia. Hän veti esiin revolverin ja viittoi minua olemaan hiljaa, astui sitten pääkellariin ja sulki oven perässään. Taisin lamaantua hetkeksi. Kun noudatin Pickmanin esimerkkiä ja aloin itsekin kuunnella, kuvittelin erottavani heikkoa, vilistävää ääntä ja sarjan vinkaisuja tai läpsähdyksiä määrittelemättömästä suunnasta. Ajattelin valtavia rottia ja värisin. Sitten toisesta huoneesta kuului jonkinlaista vaimeaa kolinaa, joka jostain syystä nosti ihoni kananlihalle. Salamyhkäistä, hapuilevan kuuloista kolinaa, vaikka en pystynytkään kuvaamaan sanoin, mitä tarkoitan. Ääni kuulosti siltä, kuin jykevä puuesine olisi paukahtanut kiveä tai tiiltä vasten. Puutiiltä vasten, mitä se toi mieleen? Sitten ääni kuului uudestaan, tällä kertaa kovempana. Ääni väreili, aivan kuin puuesine olisi nyt pudonnut pitemmän matkaa kuin aiemmin. Sen jälkeen kuulin terävää, raapivaa ääntä. Pickman huusi jotain käsittämätöntä, mistä en saanut selvää, ja revolveri jyrähteli korvia huumaavasti, kun hän ampui 6 patruunapesällistä tyhjäksi näytöksenomaisesti, niin kuin leijonan kesyttäjä ampuu ilmaan toivotun vaikutuksen aikaansaamiseksi.
sitten vaimea kiljahdus tai vinkaisu ja tömähdys. Kunnes puu ja tiili hankasivat jälleen yhteen, seurasi pieni hiljaisuus ja ovi avautui. Missä kohtaa myönnän hätkähtäneeni rajusti. Pikman palesi savuava ase kädessään ja kirosi lihavia rottia, jotka olivat pesiytyneet ikivanhaan kaivoon. Piru tietää, mitä ne siellä syövät, Turber. Hän virnisti. Sillä nuo muinaiset tunnelit ovat olleet yhteydessä hautausmaan ja noitien luolaan ja merenrannikkoon. Mutta mitä hyvänä se onkin, murkinan on täytynyt käydä vähin, sillä niillä oli hitommoinen hinku ängitä ulos. Sinun huutosi kai houkutti ne tänne. Parasta olla varovainen näissä vanhoissa paikoissa. Jyrsiä ystävämme ovat yksi huono puoli. Jos kohta olenkin ajoittain sitä mieltä, että ne ovat etutunnelman ja sävyn luojana. Ja siihen loppui sen iltainen seikkailumme, Elliot. Pikman oli luvannut näyttää minulle sen paikan, ja taivas tietää, että sen hän oli myös tehnyt. Luulen, että hän johdatti minut pois sieltä kujien sokkeloista toista reittiä, sillä kun näin katulampun, olimme puolitutulla kadulla, jonka varrella kohosi sekalaisten, vuokratalojen ja vanhojen röttelöiden yksitoikkoisia rivistöjä. Katu osoittautui Charter Streetiksi, mutta olin liian kuohuksissani huomatakseni, mistä kohti olimme sille tulleet. Viimeinen ilmavaunu oli jo mennyt ja kävelimme takaisin keskustaan Hanover Streetin kautta. Muistan sen muurin. Käännyimme Tremont Streetiltä Beacon Streetille ja Pikman jätti minut Joy Streetin kulmassa, mistä lähdin omille teilleni. Se oli viimeinen kerta, kun puhuin hänelle. Että miksikö hylkäsin hänet? Maltahan vähän. Odota, kun tilaan kahvia. Olemme nauttineet jo riittämiin sitä toista ainetta. Mutta minä ainakin tarvitsen vielä jotain. Ei. Se ei johtunut maalauksista, jotka näin siinä paikassa. Vaikka vannonkin, että nekin olisivat riittäneet hankkimaan hänelle porttikiellon 9-10 Bostonin kodeista ja klubeista. Etkä varmaan enää ihmettele, miksi haluan pysytellä kaukana maanalaisesta ja kellareista. Ei, se johtui jostain, mikä löysin seuraavana aamuna takkini taskusta. Tiedätän, se käpristynyt paperi, joka oli kiinnitetty kellarissa olevaan hirveään taulukankaaseen. Se, jota luulin maisema-otokseksi, josta hän aikoi maalata taustan sille hirviölle. Se viimeinen säikähdys sattui juuri silloin, kun ojensin käteni suoristaakseni paperin, ja vaikuttaa siltä, että rypistin kuvan huomaamattani taskuuni. Mutta tässä olisi nyt sitä kahvia, jos olet viisas juossa mustana, Elliot. Niin, se paperi oli syy, miksi hylkäsin Pikmanin, Richard Upton Pikmanin, suurimman taiteilijan, minkä koskaan olen tuntenut, ja iljettävimmän olennon, mikä kuunaan on hypännyt elämän rajojen yli myyttien ja mielipuolisuuden syövereihin. Elliot, vanha Reed, oli oikeassa. Pikman ei ollut täysi ihminen. Joko hän oli syntynyt tuntemattomassa pimeydessä, tai hän oli keksinyt tavan avata kielletyn portin. Se on nyt samantekevää. Hän on näet mennyt takaisin siihen uskomattomaan pimeyteen, jossa hän niin mielellään vieraili. Kas niin, sytytä hän tuli kynttelikköön. Älä pyydä minua kertomaan tai arvailemaan, mitä poltin. Älä myöskään kysy, mikä aiheutti sen jyrsiämäisen rapinan, jonka Pikman niin kiireesti pani rottien kontolle. Katsohan on salaisuuksia, jotka kenties ovat peräisin vanhan Salemin ajoilta, ja Cotton Mather kertoo vieläkin merkillisemmistä asioista. Tiedäthän, miten kirotun elävän näköisiä Pikmanin taulut olivat. Miten me kaikki kummastelimme, mistä hän oli saanut ne kasvot. No katsohan. Se paperi. Se paperi ei ollutkaan valokuva taustaa varten. Siinä oli se sama hirviömäinen olio, jota hän maalasi sille puistattavalle kankaalle. Se oli hänen mallinsa, ja sen taustana oli paljas kellariateljeen seinä, yksityiskohtaisen tarkasti kuvattuna, mutta voi hyvä Jumala Elliot, se oli valokuva elävästä mallista. Sen pituinen se.